Tervetuloa seuraamaan Kotoa kohti hanketta. Kotoa kohti hankkeessa me kartoitamme, yhtenäistämme ja kehitämme läntisen Pirkanmaan kotoutumispalveluja. Vuosi 2025 tuo mukanaan paljon muutoksia TE-uudistuksen ja kotoutumislain uudistuksen myötä. Nämä uudistukset tuovat kunnille lisää vastuuta kotoutumisen edistämisessä. Toivommekin, että voimme hankkeen avulla helpottaa tätä siirtymää ja tukea kuntia. Kotoa kohti tavoitteena onkin ohjausosaamisen lisääntyminen läntisellä Pirkanmaalla. Toteutamme hankkeen aikana erilaisia koulutuksia, seminaareja ja työpajoja alueella toimiville asiantuntijoille, jotka toimivat maahanmuuttaneiden parissa. Näitä tilaisuuksia järjestetään niin kuntia, yrityksiä, kouluja kuin vapaaehtoistoimijoitakin varten. Kaikki toiminta kohdennetaan niihin kehitystarpeisiin, joita kohderyhmämme tuo esille. Lämpimästi tervetuloa seuraamaan hankettamme.